Joo, tosi mukavaa. Hehkuja rupesin vaihtamaan, niin 2 nousi hyvin ylös, mutta 2 katkesi sen. Se on vaan ruvettava ehtimään semmoista miestä, kellä on vehkeet, ne kaivella siltä ylös. Et se ei oo minä kelle sattuu, se on, niitä on joka mersumiehelle melkein, joka on niitä vaihdellut, niin niitä on katkeen. Mutta ei Pajerossa ollut kyllä samoja ongelmia, ne nousi hyvin aina pois. Ei se auta, täytyy lähteä kyselemään kuka ne kaivaa. Kaksi etumaista tuossa. Molemmat pyörii tyhjää siinä se kuori. Elikkä se on kaivettava niillä ihmevehkeillä pois ja ne laittaa uudet jengät ja sitä rattaa.